Come on guys, holla boy. Coachi hoitaa mihin vaan diili. Lätkätiimiin muut kiekko hallus. Pidä mallus, me vedetään nuuskaa. Uus tulevaisuus taas yeah. Coachi hoitaa mihin vaan diili. Lätkätiimiin muut kiekko hallus. Pidä mallus, me vedetään nuuskaa. Uus tulevaisuus taas yeah. Nyt on testattu ensi kesän pelialus. Miltä se alus tuntuu? No alus on vähän, sanotaan tällä hetkellä vielä hiekkainen, mutta yllättävän hyvin pysyy jopa sählypallo, joka ei ole virallinen peliväline, niin lavassa niin kuin videossa näkyy. Mutta ihan hyvä mesta, ei siinä mitään. Paikkanahan on aivan loistava, keskellä kaikkea. Sanottakoon tässä vaiheessa vielä, että naapuritontille tohon, missä tällä hetkellä näkyy vähän työautoja sun muuta, niin siihen pamahtaa Suomi Pop-festari, koska koetaan keksiä siihen jotain kivaa. Ei mitään, ei muuta kuin näkemisiin. Pistä trikki loppuun. Pistetään. Ja koko illa istuu kiltisti pallilla.